Margit Kangasniemi ja työskentelen Helsingin kauppatyöntekijät ry palveluksessa. Tämä on Palvelu- ja ammattiliiton yksi isompia ammattiosastoja ja myyjäammattiosasto. Tämä luottamustehtävä minulla ei varsinaisesti ole. Olen tämän ammattiosaston työntekijä. Tietysti minulla niitä jäseniä on sitten aika paljon, että jos sillä niin kuin ajattelen, niin tavallaan on luottamustehtäväkin kyllä. Työelämän koulutusneuvoja, tämän koulutusjakson kävin silloin 2010 Vantaalla. Ja se, miksi mä sen aloitin, niin oli tietysti se, että mä saisin jotain hyötyä tähän omaan työhöni. Tämä on kuitenkin semmoista, missä joutuu erilaisia asioita ihmisille, jäsenille vastaamaan. Niin sitä kautta ja kyllä henkilökohtaisesti ihan hyvä luottamustehtävä, kun ei sinänsä ole, niin tämä toimii vähän eri lailla näissä ympyröissä. Mutta aina jos joku kysyy jotakin, että mitä mä voisin tehdä ja jos haluaa niin miettiä sitä uutta työpaikkaa tai tämmöistä, niin silloin pystyy vähän paremmin auttamaan sitä jäsentä. Työelämän koulutusneuvojana varsinaisesti en ole hirmuisesti pystynyt tekemään tässä työympyrässä yhtään mitään, mutta antoisaa se on sillä ollut, että kun on tullut niitä muutamia kertoja, että on tarvinnut auttaa ihmistä, on ollut sitten niitä välineitä käyttää, että mistä voit hakea apua ja neuvoa vähän eteenpäin sitä jäsentä. Että mulla, kun ei ole sitä työpaikkaa semmoista, että mulla olisi työkavereita tässä, niin se on vähän niin kuin erilainen miljöö. Sinänsä niin antoisaa on ollut, pidin itse siitä koulutuksesta tosi kiva. Siellä oli upeita katsoa, kuinka äkkiä monet sai sen käyntiin siellä työpaikalla. Oli luottamushenkilöitä, he käynnisti niitä projekteja ja tämmöisiä, että oli myös se työnantajapuoli siellä tosi mukavasti mukana. Että se oli musta ihan hieno homma. Että tämä niin ehkä toimii parhaiten just näin luottamusmiesten kautta, mutta emme poissulje tämmöistä ammattiosasto- ja liittokuvioakaan, että kyllä tämä pitää jalostaa vielä. Okei, työnantajatyökaverit. No tietysti mun työnantajatyökaverit työnantaja on ammattiosasto, työkaverit on sitten niitä johtokunnan jäseniä. Kertonut on tietysti, kerron jo heti kun lähdinkin tähän koulutukseen, että hyvin vihreätä valoa sain asialle ja sillä lailla, mutta tietysti se jatko on sitten taas, että se on vähän, että kuka sitä sitten työstäisi, että miten me voitaisiin hyödyntää tämmöisiä, niin kuin tuossa aikaisemmin jo sanoinkin, että pitäisi vielä jalostaa tätä toimintaa. Että saisi niin tämmöisissäkin ympyröissä sen niin hyödyn siitä työelämän kouluttajan opeista ja että sitä voisi sitten käyttää sitten edelleen vaikka jäsenpalveluna, on se sitten liittotasolla tai ammattiosastotasolla. Mutta hyvin muuten on suhtauduttu, että ei siinä voi valittaa mitään.